karkuun. Toinen, työntö, työnti vastaan. Kääntyminen ja nyrkkialeu. Kolmonen, oltiin myöhässä. Nelonen, yhdellä kädellä kiinni ja täältä lähdettiin lyömään ihan sama kuin äskeinen. Ja tästähän ei tarvinnut välittää yhtään mitään. Se pysyy tai ei pysy, mutta nyrkki on silti naamassa. Vitonen, kahden käden ote rinnuksissa. Ja viimeinen, edessä, puristus. Tää. Eipä nyt tarvitse liikkua mihinkään, vaan nyt mä hyökkään ensimmäisen kertaa muutaman näin. Nyt mä kuorin pääsen liikkumaan, nyt mä pääsin jatkamaan sitä. Se on sen tilanteen mukaan vähän, mitä tää kaveri reagoi.